ihan kiva ajella täällä, että kulkee ihan hyvin just nyt. Perseeseen sattuu, mutta on sattunut aika paljon enemmänkin. Ja tuuli on just nyt hyvä, mutta ei se tuu sitä enää kovin kauan olemaan. Majoitukseen olisi vajaa 110 kilsaa. Jos kulkee hyvin, niin pääsee nukkumaan aikaisin. Mutta siinä on aina niitä isoja jos-kirjaimia. Jos-kirjaimia. Ja just niitä. Hyvä oleta. Otso ilmoitti, että se pitää viedä Kilpisjärvelle, niin kai mun pitää siirtää se sinne. Mutta huomenna vasta. Onko tuo lunta tuolla ylhäällä? Valakosta sen ainakin on. Kai se oli lunta siellä ylempänä vuoren rinteeseen. Täälläkin kerran on vielä vähän jäämiä, vaikka ollaan aika paljon. Ja vittu se mikään vuori on. Päästäänkö? Ja on vähän lumea. Aika ihan auraamasaakin. Tästä on hauskaa. Kovin on vielä vähänlaisesti lunta tässä telekkareitillä. Eikö tuossa aika houkuttelevan näköinen? Pitäisikö? En minä oikeesti tonne on menossa ihan kun hamppaan kuselle pysähyi. Kattelemaan ohi ajavia rekkoja. Ja tähän sitä aina vähän vielä toimia puolukoita. Onne vielä löytyy. Onpa hyviä. Sitten jatketaan. Pitäis nousta vielä varmaan 100 metriä ylemmäksi. Toivottavasti siellä on enemmän lunta. Vielä olisi nousua jäljellä, mutta liian luntakin. Jospas tästä olla ylempänä vielä enemmän. Ihmisen sielu lepää kyllä. Lepää sopeesekin. Kattokaa nyt kuinka hienoa täällä. Näemme tätä musta tiepilaa on maailma. Muuten ihan jees. Kiva kuvata vähän enemmänkin kuin aika nättiä, mutta tää sataa aika vituusti, vaikka tutkan mukaan piti loppua 20 minuuttia sitten. Ja olisi ollut kiva, kun olisi ehtinyt vähän viima kuivattaa ennen kuin menee kauppaan, mutta sille mennään mitä tulee. Saavuttu pikkuhiljaa Vittankiin. Sade ei ole vieläkään loppunut, piti loppua, se on 30 kilsaa sitten. Ja sehän vaan yltyi. Nyt just ei saada ihan mahdottomasti, että jos tämmöstä olisi ollut koko ajan, niin ei mitään, mutta alkaa tulla vesi läpi näistä canyonin vedenpitävistä sadehousuista ja takista vähän sen. Kroppa on aivan lämmin, mutta käsivarsilla alkaa olla vähän kylmä ja tuntee, että niinku tuosta polovien kautta reisien kohdalta tulee kans vähän vesi läpi. Niin. Vaikka tästä ei enää pitkästi olekaan majoitukseen, joku semmonen ehkä 55, 60. Tuo on pyöräsittänyt varmuuden vuoksi ylöspäin. Pakko päästä silti kuivumaan johonkin hetkeksi, että jos pääsee nuo sukkikset kastumaan ja vesi valluu niitä pitkin tonne nelikkoista kenkiin sisään, niin sitten ei oo kellään kivaa. Mutta mikä on mielenkiintoista ennen kaikkea on se, että ei olla päässä edelleenkään kuin niinku yksi normipuffi. Eikä ole niinku yhtään kylmää. Toivon vaan, että se lämpimämpi puffi, joka taitaa itse asiassa olla repussa ja vielä uloimmassa taskussa, niin jos se onkin kastunut läpimäräksi, niin sekään ei ole kovin kivaa. No, mennään kauppaan. Olen täällä Vittangin kaupassa ja kaikki kampperinsa tietenkin lupaa olla kuivumassa ja on vielä tunni auki. On tosiaan vähän märät tuosta ja tuosta.
Kyllä vähän yrittää niinku melkein jo valuttaa tänne kenkiin. Ei oo kovin hyvä juttu se. Mutta yritin vähän kuivaillakin niitä. Täällä ei ollut mitään muita patonkeja kuin kebabipatonkeja. Ja lihapulapatonkeja. Hoppoja ja katkarapu. Katkeraputkin on hyviä, ei siinä mitään muuta. Olis mieluummin ottanut joku ihan kinkkujuusto vihannes joku semmosen, mutta saa nähdä mitä tässä tulee. Tuolla ei niinku yhtään tuo, no siis saletutkaan mukaan nyt, mikään Yrno-salet, jotka on niin 2-3 tunnin päästä lopussa ne. Mutta tää on vaan tunnia auki tämä mesta. Tää kauppakaan ei oo mitenkään liian lämmin tässä. No. Pitäisi 50 kilsaa selvitään vielä tästä pohjoiseen. Mennään olla kyllä vähän heikko hetki täällä kaupassa nyt. Kello on aika pitkään ollut kuitenkin jo. Melkein tunnin kohta. Ei ihan hirveänä kuiva ja täällä ei oo mitenkään liian lämmin kuitenkaan tässä. Sade ei lopu kyllä mihinkään tuolta. Yrnon sadeet, jotka on kyllä ihan perseistä. Mutta ei se auta muuta kuin sitä kamppeet päällä ja lähteä ylös hitisemään. Mutta onneksi me ollaan Laaksossa ja täältä lähdetään heti nousemaan. Ja siinä noustaan aika paljonkin. Joka tietenkin meinaa, että siellä voi olla vielä vähän enemmän lunta siellä mestolla. Senpä näkee sitten. Täällä mennään. Päästiin sieltä kaupasta liikkeelle Vittangista ja vähän siinä mennään sytistä alakoon, mutta ei tää sitten ollut yhtään niin paha. Täällä ei nyt just sada eteenkä hirveästi, että sade on vähän jopa laantunut siitä mitä se aluksi oli, mutta heti kun vähänkin nousi ylöspäin sieltä, niin se on tainnut kuule olla jäätynyt tää vesisaa, että onko se sitten rakentavaa mitä ei virallisesti onkaan. Mutta aika hyvin se on pommittanut meikäläisen ihua ja sitäkin näki kans kun lampupalokkeella saattaa kun ne pisarat pomppii pois, niin vesipisarat ei ehkä ihan mene samalla tavalla. Tässä ollaan matkalla, otanpa lähivalot päälle. Ei hirveänä näe sitten. Kiitos kun vaihoit pitkät vähän liian aikaisin. Niin minäkin sinua. Tuulikaan ei oo mikään ihan mahdoton. Taitaa olla sivutuuli. Mutta kyllähän tää tietenkin vähän se mutkittelee, mutta välillä vähän vastasta ja välillä vähän sivumyötästä. Että tuliko sitä laitettu jopa vähän liikaakin vaatetta päälle, mutta on nyt nämä näissä kinttaissa niin paksemmat talavihanskat sisällä. Siis näissä Blackmanin puoli. Miten pitää se puoli kinttaissa on lämpimämmät hanskat sisällä. Ne on melko sai kuitenkin kaivettua sen kännykän esille ja kuvattua jotakin ees. Ainakin jos tämmöstä ois, niin ei oo tässä mikään paha ajaa sinne 2 suoraan. Sinne olisi 90 matkaa. Mutta kun mä joutuin kerran varattu, ei se haittaa yhtään. Kaupassa kyllä tuli mietittyä vähän, että miten helvetitä mä selviän täältä ylipäätään hengissä. Vielä ainakaan. Majoituspaikka on joku 60-70 metriä korkeammalla kuin tämä, mutta mä en ole yhtään kattonut vielä, että noustaanko siinä välissä kuinka korkealle. Tää ei välttämättä tarkoita kovin isoa korkeuden muutosta, että tuo tienpintakin alkaa olla se vähän kylmä, että se vesi mikä siinä on niin jäätyy. Ja varovainen saa olla. Koko ajan sitä noustaa. Niin, tässä näyttää. Täällä on tiettyjä sorapinta ja se ei sulata enää tätä loskaa mikä täällä sattaa. Mutta kilometri ennen tätä jo alkaa huomata, että kilometri 2 ennen tätä alkaa huomata, että ei asfalttipinnallakaan ei enää tien lämpöitä sulattamaan. Täällä alkaa olla jo tämä kun kosteus kun tähän jää, sitten on kivat seuraavat 30 kilsaa majoitukseen. No, tää oli kiva. Takkaa jäi just täällä loska. No, näissä oli no sadehousut päällä.
En oo nyt kattonut paljonko on matkaa majoitukseen, mutta varmaan vähemmän kuin viimeksi. Toivottavasti ainakin. Alkaa tää lunta kertymäänkin jo vähän tähän tielle. Jostain kumman syystä autollinen ajaa aika varovasti ohi. Paitsi se yksi edellisellä videopätkällä, joka yritti kunnon loskakuorotuksen mun päälle. Tuskin se käsittää tahallaan tekee epähallette ihan missä se renkaat menee leikkaaminen. En muista enää, ja sitten sanoinko jo 5 sekuntia sitten, että tästä olisi se noin 20 majoituksia. Enkä sano, että sen verran sille kuitenkin on. En näe tulee vastaan ketään. Tietenkin ehkä se olisi voinut huomatakin, että vastaan tuli jotain hetkeä ollut. Kyllä niitä oli silloin, just kun Vittangista lähi. Se on jännää kautta, kun se vilikuilee aina välillä taakse. Ainakin jopa toivoo, että siellä tulisi joku ohi, kun siinä on aina jotakin tekemistä sitten hyväksi aikaa, yllättävänkin hyväksi aikaa. Edellinen ohittaja just, jonka jälkikin tässä näkyy, niin näkki se valonkajoja jo 2,3 kilsaa ennen kuin se sitten lopulta tuli ohi. Siinä oli mulla vielä ylämäki, niin mä menin aika hittaasti. Se oli ihan vaan henkilöauto. Yhdestä ohittajasta, kun se meni vielä ohi ja se näki jonkun aikaa tai eteenpäin, niin yhdestä ohittajasta sai niinku melkein 3 kilsan matkalla tekemistä. Kautta ajattelemista, kautta miettimistä. No tällä olisi varmaan jollain sliksihenkilöllä oikein mukavaa. Mulla ainakin on, ja Otsolla kanssa. Vähän lumellakin. Se sieltä märkä vielä sitä alta. Ja hyvä välillä vähän koppella, että milloin muuttuu liukkaaksi. No, jota poljemme vielä jonkun matkaa. Tässä on Otso. Otso on uskollinen ratsomaan. Otso kuljettaa mukana aika paljon tavaroita, mitä minä tarvitsen, mutta myös mitä hän itse tarvitsee. Nyt, jos sattuu vaikka väsyttämään, niin Otso kuljettaa mukana muun muassa kokista. Kokista jäilee, kun ne on loskalla. Ja vähän matkaa tonne päin. Löytyi Vanhatie, niin pitäisi vielä ajaa 5 kilsaa majoitukseen. Mä saatua majoitukseen. Olisiko se tämä? Noniin, majoituksessa ollaan ja paljon tavaraa purettu pois pyörästä ja repusta, että pääsee kuivumaan, kun siellä voi olla vähän märkää. Myös pyörän laukuissa ja repuissa ja muissa ja kengissä kanssa. Ja saa autossa säätellä lämmittimen puhaltamaan noihin kenkiin. En oo edes kovin pahasti märät. Tästä näkee, että niin on valunut vaan tuohon asti vettä suunnilleen. Pyörän saa ottaa sisälle, tai itse asiassa mä en kerennyt edes kysyä, kun se ehdotti, että laitat tuohon. Tässä olisi niinku useampikin majoitushuone, mutta muita ei oo. Tämä koko kämppä mulla nyt ja täällä on se huone sitten, mitä täältä löytyy. Tämmönen näin. Peti pitää tehdä näköjään itse ulkomaalla. Tehdäänpä se sitten. Mutta nyt vielä syyvää vähän sen täältä, kun ei saanut ruokaa, ei saa aamiastakaan. Ne on kaikki kannettu itse, 50 kilsaa. Hyvää yötä. On muuten hyvää kahdottua. Ihana tää elämä.